Täältä löytyy Lianne, Emu ja Kalai. Aikamoinen meininki täällä heidän aitauksessaan. Nämä kaksi on tämmöisiä kevyesti sanottuna riehakkaita tyyppejä ja ihmisrakkaita. Kalaijaa vähän jännittää tuolla nurkassa. Hänkin kyllä otti äsken rapsutuksia vastaan ihan hienosti ja söi nameja, mutta ymmärrettävästi tämä kavereiden meininki vähän häntä ahdistaa. Kalaijalle tekisi hyvää päästä täältä ladosta pois, että hän selkeästi stressaa tätä haukkumista. Ja on tämmöinen tottumattoman oloinen koira, ei kuitenkaan arka, että hän tulee meitä tutkimaan kyllä hienosti ja on kiinnostunut hajuista ja nameista.